Kääntäen verrannollinen. Kääntäen verrannollinen tilanne. Katsotaan esimerkki tästä. Aisha Ahmed pakastaa 16 litraa mansikoita. Minkä kokoisia rasioita hän ostaa ja kuinka paljon niitä tarvitaan, jotta hän saa kaikki mansikat mahtumaan rasioihin? 1 litran pakastusrasioita tarvittaisiin 16 kappaletta. Isompia 2 litran pakastusrasioita tarvittaisiin 8 kappaletta. Pienempiä 0,5 litran pakastusrasioita tarvittaisiin 32 kappaletta. Mitä pienempiä rasioita käytetään, sitä suurempi määrä niitä tarvitaan. Tästä päästäänkin loogisesti ajatellen kohti kääntäen verrannollisuuden ideaa. Pakastusrasioiden koko ja määrä ovat kääntäen verrannollisia. Se tarkoittaa sitä, että koko kertaa määrä on vakio. Verrannollisuutta tarkastellaan usein taulukoiden avulla. Taulukosta on kätevää laskea, että miltä tahansa riviltä koko kertaa määrä on aina sama. 1 litra kertaa 16 on 16 litraa. 2 litraa kertaa 8 on 16 litraa. 0,5 litraa kertaa 32 on 16 litraa. Katsotaan vielä tarkemmin taulukon muutamia valikoituja lukuja. Kääntäen verrannollisuus on eri asia kuin suoraan verrannollisuus. Jos kopioitaisiin taulukosta luvut suoraan verrannollisuuden laskusääntöjen mukaisesti, päästäisiin tilanteeseen, jossa litrat supistuvat pois aivan oikein, mutta vastauksena saadaan 1/2 on yhtä paljon kuin 2. Näinhän se ei ole. Suoraan verrannollisuuden laskusääntö ei toimi, kun tilanne on kääntäen verrannollinen. Mitä siis käännetään? Kun kopioidaan luvut taulukosta verrantoyhtälöön, niin yhtälössä vaihda jomman kumman sarakkeen luvut ylösalaisin, ei molempien. Näissä tehdään paljon virheitä, joko kirjoitetaan luvut väärin paikkoihin taulukkoon, tai unohdetaan kääntää ne yhtälössä, tai käännetään molemmat puolet yhtälössä. Sen vuoksi suosittelen helpompaa keinoa. Sama asia kertolaskun avulla. Pakastusrasian koko kertaa rasioiden määrä on vakio. 1 litra kertaa 16 on yhtä paljon kuin 2 litraa kertaa 8. 16 litraa on sama tulo molemmilla puolilla. Tätä tarkoittaa kääntäen verrannollinen. Tulo on vakio. Tässä on 2 vaikeaa sanaa, tulo ja vakio. Kirjoita vaikka muistilappu, mitä ne tarkoittavat. Tulo on kertolaskun vastaus ja vakio on aina sama. Kääntäen verrannollinen tarkoittaa siis sitä, että kertolaskun vastaus on aina sama. Miten lasketaan tuntematon x, kun tiedetään, että koko ja määrä ovat kääntäen verrannolliset? Hyödynnetään sitä sääntöä, että tulo on vakio. Valitaan taulukosta 2 riviä, toisella on x, toisella molemmat suureet tiedetään. Kirjoitetaan niistä yhtälö, jossa kertolaskun vastaus on yhtä suuri kuin toisen kertolaskun vastaus. X:n kertoimesta päästään eroon jakolaskulla, yksiköt supistuvat pois ja vastauksena saadaan 40 pakastusrasiaa. Esimerkkejä kääntäen verrannollisista tilanteista. Jokin suuri kokonaisuus voidaan jakaa joko niin, että isoja osia tulee vähän tai pieniä osia tulee paljon. Kaikille tutuin esimerkki kääntäen verrannollisesta tilanteesta on nopeus ja aika. Tässä täytyy huomioida, että matkan täytyy pysyä vakiona. Kääntäen verrannollinen tilanne on myös työurakka, jos se voidaan tehdä käyttämällä tehokkaampaa tai vähemmän tehokasta konetta. Vähemmän tehokkaalla käsisahalla näiden puiden pilkkominen vie enemmän aikaa. Tehokkaammalla koneella aikaa kuluu vähemmän. Myös työntekijöiden määrää voidaan yrittää havainnollistaa verrannollisuuden avulla. Mutta vain matematiikan kurssilla työntekijöiden määrä ja työhön tarvittava aika ovat kääntäen verrannollisia. Todellisuudessa helposti kävisi näin.
Vain matematiikan tehtävissä voit luottaa siihen, että työntekijöiden määrä ja työhön kuluva aika ovat kääntäen verrannollisia. Todellisessa elämässä voi olla tarpeen huomioida pari muutakin muuttujaa.